Proud, free and speaking true. Romanipe podcast. Tervetuloa Romanipe-podcastin pariin taas tänään ja meillä puhutaan tänään yhdestä tärkeimmästä asiasta romaniudessa eli meidän ylpeydestä. Miltä tuntuu olla ylpeä siitä kuka on tai mistä se ylpeys syntyy ja miten se näkyy arjessa. Studiossa mulla on tänään mukana taas yksi romaninuori ja aloitetaan ihan sillä, että mä haluan kiittää sinua, että sä oot tullut paikalle, eli tervetuloa lämpimästi. Kiitos. Ja kerro kuka sä oot. Mä olen Carmen Nikkinen, asun Espoossa 2 tytön kanssa. Okei, mahtavaa Carmen Nikkinen, että sä oot päässyt tulemaan tänne. Missä sun 2 tytärtä sitten on tällä välin, kun me äänitetään tätä podcastia? Mun vanhemmilla tietenkin. Okei, eli terkut sinne Carmen Nikkisen vanhemmille. Kiitos siitä, että olette tällä hetkellä katsomassa tyttäreitä. Ja me päästään sitten täällä puhumaan tänään romanien ylpeydestä. Kyllä. Elikkä jos lähdetään ihan alusta liikkeelle, elikkä mistä sun ylpeys, Carme, romaniudesta on syntynyt ja mitä se on? Mun ylpeyteni romaniudesta on kasvanut perheen kautta. Vanhemmat opetti kunnioittamaan meidän tapoja ja historiaa. En tietenkään aina lapsena ymmärtänyt, että miksi, mutta nyt aikuisempana se kaikki on ymmärrettävissä ja se tekee sen, että voin olla ylpeä romani ja ylpeä meidän kulttuuristamme, koska meillä on arvokas kulttuuri ja tavat. Mitä sä, Carme, anna yksi esimerkki, mitä sä arvostat meidän kulttuurissa? No mä arvostan ehkä eniten sitä, että me ollaan paljon niin kuin yhdessä ja pidetään toinen toisistamme huolta ja ollaan aina siinä, niin kuin, missä toinen niin kuin tarvii. Eli se yhteisön tuki on sullekin niin iso merkitys. Joo, se on oikeastaan tullut se yhteisön tuki ja se yhteisön tuoma turva melkeinpä kaikissa näissä podcast-jaksoissa esille. No, mä voin taas kertoa, että mitä ylpeys on mulle. Eli se on ennen kaikkea just sitä yhteisöllisyyttä ja sitä, että meillä on eteenpäin pyrkivä asenne. Et kaikesta sitä synkkyydestä, niin kuin epäoikeudenmukaisuudesta huolimatta, romanit on yli 500 vuoden ajan mennyt eteenpäin elämässä, vaikka historia on ollut tosi synkkä ja raaka. Ja mä haluan niin kuin sanoin näin, että me voidaan kaikki romanit olla ylpeitä meidän taiteesta, musiikista, kielestä, pukeutumisesta ja siitä romaniudesta. Mitäs sitten, Carme, kun moni on sanonut, että on vaikea olla joskus ylpeä, kun yhteiskunta ei anna aina tilaa olla oma itsensä. Onko sulla kokemusta siitä, että välillä on tosi vaikeaa olla ylpeä siitä omasta taustasta tai romaniudesta? Kyllä, joskus on vaikeaa olla ylpeä omasta taustasta ja uskon, että jokainen ihminen käy joskus sitä läpi, varmasti useastikin oman elämänsä aikana. Ja vaatii myös rohkeutta olla ylpeä ja kantaa itseään positiivisella tavalla näkyvästi Suomessa, koska usein ihmiset katsovat vinoon ja joudutaan usein aina selittelemään itseämme ja niitä jokapäiväisiä arjen tarpeitakin, kun syrjinnän takia niitä ei haluta meille aina suoda. Niin tällaisissa tilanteissa se ylpeys siitä romaniudesta antaa sen kilven kestää kaiken sen syrjinnän ja yleistämisen. Siitä saa voimaa myös taistella niiden omien oikeuksien puolesta. Se oli aika hyvin sanottu ja varsinkin kun sä käytit tuota sanaa kilpi, niin se oikeasti on niin itsellekin ollut omassa niin arjessa ja elämässä tosi usein kilpi. Ja ehkä se, niin mitä mä haluan nostaa ja niin kertoa kuulijoille sen, että vielä kun on niin romanin nainen tai nuori tyttö, joka on pukeutunut tähän perinteiseen romani-asuun, niin naiset ja nuoret tytöt, jotka kantaa tätä pukua, niin on entistä niin kuin enemmän niin sanotusti näkyvämmät maalitaulut kaikille sille syrjinnälle ja vihapuheelle, kun sitten taas niin kuin välttämättä miehet ei niin helposti. Vaikka miehetkin kohtaa sitä, mutta kumminkin niin kuin on kuullut aina ja on nähnyt se myös omiin silmin, että naiset on niin kuin näkyvämpi maalitaulu. Kyllä, näin on. Joo, ja se on meille kaikille haastavaa joskus olla ylpeä siitä omasta taustastaan. Ja varsinkin silloin, kun media niin kuin maalaa kaikki Suomen romanit samanlaisiksi, kun uutisia nousee jotain ikävää, negatiivista romaneista, niin jotenkin niin kuin sit meidän yhteiskunta niin kuin ajattelee, niin kuin, että hei, jos toi yksi romani on tehnyt noin, niin silloin kaikki romanit tekee niin tai ne on samanlaisia, niin se on surullista. Että siihen mä niin kuin itse ainakin haluaisin vahvaa muutosta, että nimenomaan sosiaalisessa mediassa ja uutisissa romanit nostettaisiin positiivisemmalla tavalla esille. Kiitos, Carme, tähän mennessä sun näkökulmista ja kommenteista, mutta miten se ylpeys romaniudesta, mitä se ylpeys romaniudesta tarkoittaa käytännössä ja miten se näkyy sun elämässä, sanoissa ja teossa? No se näkyy siinä, että puhun ääneen meidän asioista, en enää hiljene ja romaneista puhutaan väärin tai jotakin romania kohdellaan epäoikeudenmukaisesti. Puutun siihen ja pyrin viemään asiaa virallisin tein eteenpäin. Esimerkiksi syrjintätapauksissa pyrin olemaan yhteydessä vähemmistövaltuutettuun. Ylpeys on myös sitä, että puolustan muitakin kuin vain romaneja, joiden näen tai kuulen kohtaavan vääränlaista käytöstä.
Toi oli hyvä. Miten sitten, kun sä kerroit, että sulla on 2 tytärtä ja ne on niinku alakoulussa, niin ootko sä joutunut joskus selittelemään tai aukaisemaan sun lapsille vaikka sitä, että jos ne tulee koulusta, että hei, joku niinku luokkatoveri tai koululainen sanoo vaikka tämmöistä niinku, vaikka tämmöisiä tiettyjä niinku stereotypioita toi esille romaneista, tai onko niitä haukuttu niinku romanitaustan puolesta? Onko koskaan tullut tämmöistä? Niinku? Kerran on itse asiassa tullut. Mun vanhempaa tytärtä sanottiin Manneksi, tai huudeltiin Mannea hänelle. Ja hän tuli kotiin ja hirveästi ihmetteli, että mikä juttu. Ja sitten jouduin vähän selittelemään siinä, että minkälainen niin kuin kuva muilla voi olla meistä. Ja että nämä on tällaisia niin kuin haukkumasanoja. Onko se vaikeaa, että nyt kun mä tiedän ja tunnen sut, niin kun, että mä tiedän, että sä niin kun, oot tosi tarkka niin kun sun tyttärien suhteen ja kaiken sen niin kun, osallisuuden suhteen, että sun lapset käy koulua ja tekee läksyt ja on niin kun, tosi aktiivisia siellä koulumaailmassa, niin miten sitten, niin kun, eikö se ole niin kun, haastavaa ja surullista lähteä niin kun, periaatteessa selittelemään, että sen takia kun me kuulutaan yhteen Suomen vanhimpiin vähemmistöön, eli romaniyhteisöön, niin me saamme vaan tietynlaista kohtelua vaan sen takia osaksemme. Mun mielestä se on tosi surullista ja jotenkin tosi vaikea aihe jutella siitä lasten kanssa. Niin. Et sitä on jotenkin tosi vaikea niin kuin lähteä selittämään pienille lapsille, että miksi meitä kohdellaan näin. Aivan. No ehkä vielä se, että niin ylpeys siitä meidän omasta romaniudesta ja meidän kulttuuristamme, niin mun mielestä ei ole ylimielisyyttä laisinkaan, vaan se on sitä omien juurien tuntemista ja sitä, että uskaltaa olla kuka on. Eli tässä niin kuin kohtaa uskaltaa olla romanita. Ja kaikesta sitä negatiivisuudesta huolimatta, mitä me kohtaamme niin kuin arkielämässämme. Ja mä oon sitä mieltä, että vaikka mä olisin ainoa romani Suomessa, niin mä kannan ylpeydellä sitä mun romaniutta piilottamatta sitä keneltäkään. Että sitä enemmän, niin kuin mitä enemmän mediassa tai kohtaa omassa elämästä syrjintää ja vihapuhetta, niin sitä enemmän mä haluan tuoda sitä romaniutta esille. Että mä oon kunnon kansalainen, mäkin pystyn näihin samoihin asioihin kuin kuka muu tahansa Suomessa, eikä se romanius estä mitään, eikä se niinku evää mitään multa, mahdollisuuksia tai mitään muutakaan. Ootko samaa mieltä? Olen samaa mieltä. Mahtavaa. Carmen Nikkinen, ennen kuin me lopetetaan, niin mä haluaisin kysyä sulta vielä, että mitä sä haluaisit sanoa romaninuorille, jotka vasta etsii omaa paikkansa maailmassa, tässä meidän suomalaisessa yhteiskunnassamme tai meidän suomalaisessa romaniyhteisössämme? No siis, olet hyvä siinä, mihin ryhdyt, koska et ryhtyisi siihen, jos et tietäisi olevasi hyvä siinä. Aina täytyy haastaa, kehittää itseään, sitä kautta se ylpeys romaniudesta kasvaa. Ja älkää pelätkö kulkea omaa tietänne. Tämä oli hyvin sanottu, se on aika fiksu likka. No, niinhän minä on. Joo, tämä oli hyvä juttu. Ehkä mitä mä haluan sanoa vielä, niin on se, että oppikaa niin kuin juuristanne nuoret romanit ja ottakaa se oppi yhteisönne iäkkäämmiltä, omilta vanhemmilta, älkää muilta nuorilta. Just ja näin. Te, jotka olette siinä iässä vasta, että alatte ymmärtämään ja käyttäytymään niin kuin meidän yhteisön kulttuuritapojen mukaan, niin ottakaa selvää asioista. Ja se, että te itse rakennatte sen oman tulevaisuutenne, niin opiskelkaa kunnolla ja työllistykää monipuolisilla aloilla, että saadaan romaneita myös tulevaisuudessa näkyväksi eri aloille. Ja mä haluan kiittää sua, Carmen, tästä jaksosta, että sä tulit tänne mun kanssa keskustelemaan meille tärkeästä aiheesta. Ja mä toivotan sulle kaikkea hyvää. Ja vielä erityisterveiset Carmen vanhemmille, kun hoisitte Carmen tyttäriä tämän aikaa, että hän pääsi tänne studiolle äänittämään tämän meidän kanssa. Mä haluan omasta puolesta kiittää myös teitä kaikkia kuulijoita. Pysykää vielä niin sanotusti linjoilla, koska meille tulee vielä muutama jakso, mutta niitä aiheita mä en paljasta vielä. Kiitos.